Rasellit. Hätämiikka. Tuomas. Jussi. Pekka. No mä oon vaan Miikka sit myös. Hätämiikka. Bambi. Musa Jusa. Päkä. Seksi Salmon. Touhu Tonni. MC Spägä. Elämää. Perhettä ja kavereita. Näitä ukkoja. Ei mulla mitään tähän. Tuomaksen sydän on kylmä. Ihmisiä, jotka ghostaa WhatsApp-viestejä. Mulla on oikeesti ihan sika hyviä meemejä ja videoita, sit jengi ei kato niitä. Rasismia. Ai ja sulle vaan painamaan. Rasismia ja epätasa-arvoa ja ilkeätä käytöstä toisia kohtaan. Nihkeätä asennetta. Kivennäisvesipulloja. Ja... Niitä on kyllä, niitä on hyvä kokoelma, Jussi. Mulla on kyllä kaiken näköistä. Nyt mä oon alkanut kerää noita nappulakenkiä. Tulee aika paljon pelattua jalkapalloa kesäsin. Niin joo. Mä oon kerännyt luuttia aika paljon viime aikoina. Mukavana ihmisenä ja bändinähän me toivotaan, että meidät muistetaan meidän musiikista ja hemmetin mukavista keikoista. Toivottavasti ei muisteta ihan kaikista biiseistä, mitä on tullut tehtyä. Eikä ihan kaikista keikoista. No ei ainakaan kaikista keikoista. Tsatsiki. Mä tein aika hyvää pizzaa tossa taannoin mökillä. Siitä tuli tosi hyvä. Kyllä se olisi tommonen kaalilaatikko. Oho, asia. Mulla on meksikolaiset ruuat ehkä semmoset, mitkä on niinku kaikista parhaiten näppäimille. Hyi hemmetti. Silloin kun oltiin poikien reissulla bändin kanssa Puerto Ricossa, niin sen jälkeen oli vähän hapanolo. Se on yksi merkittävimmistä. Joo, siis se reissu kesti vajaan 2 viikkoa, olisiko se ollut 12 vai 13 päivää, mutta ei kuitenkaan ihan täyttä 2 viikkoa, mutta ne olot, ne kesti varmaan 2 tai 3 viikkoa. Mulla ei kyllä ollut silloin darraa, mä en juonut mitään sen. Mulla on vieläkin siitä matkasta, henkinen. Se oli kieltämättä tosi outoa, kun Hätis luuli juoneensa kusta kutosella, vaan siitä tuli todella outo fiilis sillä keikalla. Ja tähän päivään mennessä mä en tiedä, että onks mä juonut virsta, virtsistä. Saattoi se olla myös suolainen drinkkikin vaan. Siis mä ymmärsin, että se oli energiajuoma. Ja olutta. Samaltahan ne maistuu. Olut ja energiajuoma. Kusta. No mä äsken valehtelin Hätikselle, että tää mun mikkei haisee Esko. Esko on tota hajuvedeltä, että kyllä se vähän haisee. Mä yritin vaan rauhoitella Miikkaa, ettei se. Mä huomasin, siksi me tehtiin ne vaihtelit. Mä kans valehtelin Hätikselle, kun meillä oli tänään vähän aikainen aamu ja pikkasen säätöä, että mihin meidän pitää tulla, niin mä koitin selittää silleen, että tää oli ihan oikein, mitä me tehtiin, mutta me vaan tehtiin tahallaan tällainen pikku lisälenkki tähän, ettei se olisi kiukkunen, kun se joutui aamuun nousemaan turhaan sen takia, että me ollaan 20 minuuttia etuajassa. Mä en nyt edes ymmärtänyt, mitä tässä on tapahtunut, että ei kovin vakava case. Ei mitään, ja hyvä, ette tajuu vieläkään, että... Huomaat, että sun ympärillä on kudottu valheiden verkko. Kerro nyt Jussikin vielä, saatana, niin sit tää on setvitty kerralla tää homma ja päästä jälkiistuntoon. No se ei ollut vale, se oli vahinko, mutta mä sanoin eilen, että soitellaan sit kun mä tuun pelaamaan sulkista, että missä katsotaan foodista, ja sit mä eikin soittanut jo. Tää on aika paskaa jengiä. Itäpyri oli aika rehellinen yleensä. Ehkä bändin jätkille joskus on saattanut joutua jotain valkoisia valheita heittää silloin, kun on ollut 35 minuuttia myöhässä jostain. Niin saattaa joutua vielä lisää, että jos on joku ongelmien vyyhti siinä, niin sit saattaa joutua vielä kehittelemään joku yhden kuopan matkalle. Ei kannata uskoa mitään, mitä nämä jätket sulle sanoo. Sinisin silmin tulee kaikenlaista soopaa. Valheella on paskainen loppu. Toi on hyvä. Hyvä, että jotain opitte.